Liven paria. Joo. Huomenna on se päivä, kun sopidaan tarkemmin se aika, mihin aika mä menen äippälle. Joo, mä päätin tänään tehdä tänne sen pienen iltaliven. Ja. Joo, pitää vielä ehkä pelistriimata jossain vaiheessa, kun mulla ei ole päivällä kameraa, niin sen takia. Ja minä en ole mikään tommonen, että opettele sinä sanomaan mun oikein nimen, oikein nimen oikein. Jahas, en mä tiedä, onko toi feikki vai oikein. Ilmeisesti se on, en tiedä. Onks toi oikee? Mä vaikuttaisin, että se on peikki. Jep. Arvasin, että se on feikki. Joo. Kyllä mä tiedän sitä, onko se oikein vai ei, kun siinä Ivanin YouTube-kanavassa ei lue Ivan Official. Ja sama voisi kuunnella musiikkia jatkossa ilmeessä. En mä jaksa. Mä haluan kuunnella musiikkia. Ei se sille mitään väliäkään oo. Mä haluan musiikkia. No, moi moi. Miksi et tänne? Joo, tänään joka sitten treenipäivä, huomenna on treenipäivä. Päivä tosiaan. Joo. Onneksi mä tein tänään sen tai kiertueen jakson. Kiva, että tuli live tänään.
Mä oon sanonut sulle, että joka päivä tulee live. Kuita ei uskoo. Niin ja eilenkin tuli live, vaan iltapäivällä. Ja aamulla. Miksi sun TikTok-nimi sä on J? Koska mä olen laittanut. Koska mie on ja laittanut niin. Ei se mitään tarkoita. Mä muuten vaan olen laittanut niin. Ai niin jo, mä aloitin viimeksi toi Mad Maxin läpipelu. Mikä on Scope? Se luki TikTok-muistossa. Scope on YouTubettaja ja TikTokkaaja. Ja Scope ei kirjoita yhdellä P:llä. Siinä on kaksi P:tä. Se oli nyt vaan. Tulekohan M15 tänään, kun saadaan tulla tänä viikolla? Etelikin mä sanoin, että ehkä tulee. Ja en tiedä, tuleeko tänään. Joo, vois pistää noin Apex Legendsin videot nytten. Viimi lähetti videon. Ok. Mikä päivä on 12 tunnin live oli? No ei tietenkin katso. En mä jaksa enää sanoa, kun mä olen sanonut sen jo. Niin. Ehkä se on silloin, kun se on. Siinä en lukee päivämäärä ja kelloaika. No ei tietenkin yhteisössä näy. Kato sieltä. Niin kuin mä aiemmin sulle sanoin TikTokissa, että kato yhteisöstä. Ja mulla tulee video, mistä mä sanoin. Mikä siinä lukee 10.5.30? Se ei ole 30, vaan 31. Se tulee 10. päivä. Eka 12 tunnin live tulee 10. päivä. Ja toinen tulee 31. päivä. Eli toukokuussa. Tuleeko joka päivä 5 kukausi? Häh? Mitä selitäs? Ai niin, mun piti laittaa sitä musiikkia. Ei pitää 12 tunnin live. Kyllä mä ehin. Onko se hiihtolomalla? No ei todellakaan ole, kun ei hiihtoloma ole toukokuussa. Se on edelleenkin huhtikuussa. Miten sä voi tommosen unohtaa? Mä jo, silloin 20. päivän livessä mä sanoin, ja sä olet paikalla, että... Ja se on toukokuussa. Eli se on perjantai-päivä. Miten se voi unohtaa, kun mulla on se pitkä viikonloppu?
Mulla on aina torstaina viimeinen työpäivä, että ja mä oinkin perjantaina töissä, että en jaksa selittää, kun et minä näytä ymmärtämään. Aivan sama. Mä pidän mistä pidän. Sanon näin. No päivä. Tai pitäisikö sanoa enemmänkin iltaa? Miten se yhteisön ajateltu kysely katosi? Se meni arkistoon. Et se ei ollut mitään ajatettu, että mikä oli se tulo siihen? En tiedä, en jaksa katsoa. Toni Piru, hyvä bändi. Harmi, kun lopetat Spotify-haasteen. Mä olen lopettanut sen jo. Vai että 10 tuntia menetän soittamista kuuteluun. Mitä sinä vois kuunnella? En mä Sabatonia niin jaksa kuunnella. Niin... No jos mä sanoin. Ja nyt mä vaihan bändiä. Mitä tarkoittaa iso kirosana artisti? Kiva, kun bändi vasara ei ole herkässä. Kyllä se on. Mä olen jo ristänyt 2 ihmistä täältä. Mut se oli vaan live alussa. Ketä mykisti mun mielestä tölä ei ollut ketään kun liityin? Olipas ja ensimmäisiä katsojia täällä. Että joo.
Ei ollu. Ai niin, on huomenna suikkupäivä taas. Ja ensi viikolla on keikka. Ensi viikon torstaina on keikka. Jee, jee, ei. Enää pitkä aika, 3H-live, mitä höpötät? Siinä tulee vasta kesäkuun viimeisenä päivänä, että... No, lue kuvaus. Siellä lukee. No ei ole 24H. Se loppui jää kello 8 aamulla. Että ei ole 24H. En mä tee ikinä 24H-liveitä, niin mä oon aikaisemminkin jo sanonut. Tarkitaan se yöartistia. Mitä vittiä sä nyt selität? En mä mistä yöartisteista oon puhunut. Bändi nimeltä Yö. Niin, mitä siitä? No ei tarkoita. Valvotaan koko yö. Mitä se mahtaa tarkoittaa? Jos ihminen haluaa valvoa koko yö, niin mitä se tarkoittaa? En mä mistä bändistä oon puhunut. Joo, mä renderöin täällä tännöstä Apexin pelivideota. Miksi suka on 9 live, missä lukee, että tekemieni mennään munamarkkinoilla? No, siinä vaan lukee. Vaikka oot jo päättänyt, että menet munamarkkinoille PP kanssa. Sori, en oo menossa paprikapannun kanssa. Kun hän ei tiedä itsekään meneekö hän. Että... Niin. Hän ei ajattele niin pitkällä asioilla, että... Hän ei voi tiedä, mitä hän tekee sillä päivänä. Viikonloppuna voisi mennä ehkä tätien tyköön, jos on kotona. Täytyy kysyä. Kun ei kierrä ikinä mitä sen tekee. Joo, torstaina 14. päivänä on keikkapäivä taas. Joutun siis poistumaan työrakennuksesta hetkeksi johonkin muuhun rakennukseen. Ja sit joo. En kerro sen paikan nimeä. Oletko jo treenannut sitä vatteen? Niin kuin mä sanoin jo, että tänään ei oo treenipäivä, se on huomenna.
Ja eilen treenasin, jos et ole nähnyt sitä jaksoa. Mutta vatten. Ja vappukonsertti on tulossa. Miks Fortnite voittaa Shorts-video tuli Jonttu Vlogs-kanavalle eikä Jonttu Plays? No. Ja et kai poista Timatni Kudio-kanavaa. No en poista Timatni Kudio-kanavaa. Kyllä mä aion sinne vielä tehdä jotain. Ja se on kyllä Timatni Kuudio, eikä mitään Timatni Kudio. Miksi sulla oli video tällä kanavalla nimeltä Back to School, mutta sit myös Timotin Kuution kanavalla on kappale Back to School. Aivan sama. Jos mä rupeen selittämään, niin et sä kummiskaan ymmärrä. Niin mitä sulla on järkeä, ettei se yrittää lähteä selittämään. Anna sun ihmetellä. Satatko joskus tehdä versio 2 sun suosituimmasta videosta? En tee. Pitäis vielä peli striimata, vaikka mä oon jo tänään striimannut, mutta striimasin aiemmin ilman kameralla. Jos nyt striimais kameralla. Ja pelais vaikka MV3:sta. Paprikapannu ei ole loppuviikosta tai huomisesta. Niin mun loppuviikkoon ei ole töissä ollenkaan. Miksi kesä 2024 kertoo? Koska mä olen laittanut muistiinpanoihin 2024 kesän kiertue, niin ehkä siksi. Ja minä saan itse päättää, minkä kiertue mä teen. Ei kun ei mitään. PP on lomalla. No ei ole lomalla. Siinä on muita juttuja. Mitä liveissä en sano. Siitä on turha kysellä. Jes, mä ehkä pääsen Tuulin keikallekin ja Robinin keikallekin kesällä ja sitten Vrööpelipalikoiden keikallekin pääsen. Paitsi että Blind Channelin keikalla en pääse. Harmi kun PP ei tee videoita tai nive, vaikka hänellä on YouTubekaan. Koita jo ymmärtää! Mä olen monta kertaa sanonut, että häntä ei kiinnosta somettaminen, eikä hän halua tulla julkisuuteen. Hänellä on muitakin juttuja, mitä häntä kiinnostaa. Ei häntä kiinnosta olla kamera eessä.
Eikä hän kiinnostaa kuvaa yhtään video näin liveen. Koittako jo ymmärtää tämä asia? Mä olen monta kertaa tästä selittänyt. Mut ette näytä mitään ymmärtämään. Miksi sitten hän joskus on ollut videossa mukana ja ollut liveissä mukana? Hän on ollut muuten vaan mukana vierailulla. Hän ei tee omia videoita. Hän voi olla vierailulla. Koitako ymmärtää tämä asia? Olet Olfinen tilasta, siirryin onnillinen tila, mitä vitsiä ajan. Ai niinku vierailevat. En minä jaksa sulle selittää, kun et mitään kumminkaan ymmärrä. Että, antaa olla. Lopuko sinulta tila? Jos et kuunnellut yhtään, mitä mä luin, antaa olla. En jaksa kommentoida sulle mitään tuohon, niin antaa olla. Jos et kuunnellut mitä mä luin, niin... Oma vika, kun et kuunnellut. En mä oon toistokone, joka toistaa samoja asioita. Nyt tulee kunnon... Tän levyn kunnon biisi. Tää on mun yks lempareista biisi. Joka on kuullut muutama kerran livenäkin. Minulla on lyhyt muisti, no voi voi. Joo, perjantaina olisi diskopäivä, mutta... En mä mene diskoilemaan perjantaina. Miksi laulukanavan kaikki videot on hävinnyt? Minne ne on kadonnut? Ei minnekään ole. Mitä höpötän? Ne ei ole minnekään kadonnut. Livet on poistunut. Ei videot. Mä luulin, että tykät diskosta. Mut siellä on vaan 4 videota. No ei todellakaan ole mitään 4 videota. Ei haloo. Syy miksi mä en mene diskoon, niin mä menen äitille mieluummin. Se on paha. Päivä, kun mä menen äitille. Että... Ei ole 4 videota. Mitä paskaa sääkin selität? Ei siellä ole mitään 4 videota. Että älä jauha paskaa. Mä kerron kuinka paljon siellä on videoita. Siellä on 1004 videota. Että... Siellä on 1004 videota. Ei siellä ole mikään 4 videota. Livestreamin osiossa ei ole mitään. Jos siellä ei ole yhtään videota, niin siellä ei ole myöskään sitten soittolistoja.
No kyllä siellä on. Kun YouTube-kanavan on 1,4 000 videota. Ja pelikanavalla on 1,8 000 näköjästä. Eli enemmän videoita kuin laulun kanavalla. Mutta tällä kanavalla on vielä enemmän videoita. Ai niin joo, mun mukit on keskikoneessa, niin otetaan täältä uusi. Jes! Mertan ja Ivanin keikka lähestyy koko ajan. Päivä päivältä. Miksi tänään videolla M15 sanoo määrin, että pelikanavalla ei ole ikinä ole ollut Miki ja kameran live, mutta ei siellä ole live, missä on ollut. Sää niin sano, ei M15, hei halo! Ja M16 on siellä ollut. Mutta mä olen poistanut ne pelistriimi, missä on ollut. Mä sanoin jossakin livessä, että mä poistan kaikki mun pelilivet. Että, älä jauha paskaa, en mä oon niin sanonut M15:lle. Mä sanoin se sulle, kun sä sitä kysyit. Ei M15. Miten mä voisin M15:lle sanoa näin, kun M15 ei ollut hetkeikä livestä, että, miten mä voin sanoa M15:lle, kun hän ei ollut livessä hetkeikään, että sä sitä kysyit, eikä M15. Että sori nyt vaan. Oletko joku vähän tyhmä vai äly? Joku ihme. Vai miksi sun pitää olla tommonen ärsyttävä? Kyllä sä olis ihan ite kysynyt tommoista. Ja mä vastasin sulle. Niin, kun mä olen poistanut ne. Mä sulle jo sanoin silloin, että mä poistin ne. Koita jo uskoo. Sulle saa sitten aina vähän rautalangasta asioita. Voi et mitä näitä ymmärtävä. Joku oli tehnyt mun jäynän töissä, mutta en viitti kertoa minkälainen jäynä. Mutta mulla on vahva epäilys, kuka se on. Just mä sanoin, en mä kerro siitä ollenkaan. Tää kyseinen heppo ei myönnä sitä, mut mä tiedän, että se on se. On tullu. Puhelinlive on tullu. Esimerkiksi
sellainen live, missä me pelattiin paprikapannun kanssa Black Ops 2 zombimoneetta. Mistä tiedän, että se ei ollut joku muu, koska mä tunnistan käsiolla. Mutta puhelinnime on ollut vaan TikTokissa. Mitä mä tällä hetkellä teen täällä YouTubeissa? Mun mielestä mä teen ja puhelinnime tällä hetkellä. Ja Jotto Placein kanavalle ei tule mitään höpöttelyjuttuja. Ei tänne tuu mitään pelistriimejä. Eikä TikTokista tullu ees Tuperon pelistriimi. Viivi, mei oli ihana kuvauspäivä, nyt koti ja sauna päälle. Laittanut viestiä. Jee jee, koittaako 6 vuotta, kun aloit kuuntelen Ivan? Voi olla, että siitä on enemmänkin. Tekeekö Viivi ikinä live-striimi YouTube-kanavalle? En minä voi tietää, mitä artisti tekee. Eikä se edes kirjoiteta, Viivi. Miten pääsit sinne? No. Viivi kutsui hänen lähetyskanavalleen Instagramiin. Niin kun mä tein videokin YouTubeen siinä aiheesta. Eikä Viivin nimi ei ole mikään Viivi. Se on niin nyt vaan. Ei mene kauan, kun mulla on synttärit. Me ajateltiin pitää sen maaliskuun viimeisenä viikonloppuna. Niin synttärit. Katsotaan, milloin synttäristriimi alkaa. Ai kuinka monta päivää? 22 päivää siihen. No, en kutsu. Tää kävi nopeasti toi kolmas katse. Että näitä trolleja. On kyllä ihan jees pizza. Minä ainakin laitan sytäriin toivonnuksen jo ennakkoon, jos saadaan syntärin lihe peruntua. Ei perunu. Joka vuonna kun mä olen tupettanut, siinä saakka on tullut kun mä olen tupettanut niin syntäristriimiä. Ehkä jotain vuodesta 2018.
on tullut synttäristriimi, että... Tuo on synttäripäivä erityisintro ja outro. Mulla on jo synttäri-outro, että ei tule. Mihin näinä trolleilla on niin kiire? Pitää poistua heti. En jaksa selittää. Mä en puhu enää näistä outro- tai intro-jutusta enää. Että säkin voisi lopettaa sen kysely. Sä ei muuta kysy kuin tuota samaa kysymystä koko ajan. On, tää on hyvä biisi. Se on vielä nimenä parempi kuin studio. Katsotaan, milloin Ivan on julkaissut viime biisi. TikTok-jonttu. Mitä siitä? En mä siitä puhunut. Tää? Mitä on Ivan Bändin kanava? Poistunut. En mä tiedä. Katsotaan. Muoksi tulee vai suu. Onhan se täällä. 5 vuotta sitten julkaistu biisi. Ne on julkaistu 5 vuotta sitten. Saatatko sille kanavalle tulla ikinä muistovideoita? Häh? Mitä sä selität? Ei sinne tule mitään muita kuin TikTok-klippejä. Siitä on tullut vaan harvemmin. Mitä sille kanavalle tulee nykyään, kun ettei nimekään? Häh? Kyllä sinne tulee videoita sinne TikTok-käyttäjälle. Mitä vittua sä nyt selität?
Kyllä TikTok. Se tulee videoita kyllä. Mm. Mitä vittu sä selität? Kysypähän vaan. Kyllä mä aion säästää toi viimeisen plätipalan ilta, huomisen iltapalaksi. Mm. Mulla ei oo mitään muuta kuin... Ei oo mitään muuta iltapalaa kuin lättyyni. Oi hitto, kun ei Blindsane osunut saman päivään kuin Fröbeni, Palin ja Robin ja Tuuli. Hitto, se meni sunnuntain se päivä, kun Blindsane esiintyy. Kyllä M16 on ihan hiljainen. Hm. Mille keikalle R. Fröbeni paikan menee? No, mitäs luulisit? Ruisrokki tietysti. Ruisrokki, niin mä oon sanonut jo aikaisemmin. Ja nyt on sellainen tavoitteena, tai en tiedä onko tämä tavoitteena, mutta yritän striimaa nyt joka päivä kameralla ja mikillä. Mä katsoin, että Robin on Ruissi, niin mitä siinä? Mä oon menossa katsomaan Robinia sinne. Sunnuntaina on Kääriä ja Blind Channel. Ja Blind Channelin keikalle en päässyt, kun olisin toivonut, että ne neljä olisi samana päivänä. Mm. Katsotaan ja... Mä en luota sinun noissa päivissä. Louis Rock. Väärä paikka. Ohjelma. Se on kylläkin kuudes päivä, kun Robin on Ruississa. Ja perjantaina on jotain Kaija Kouta ja Sanni, Ani P, Elli Noora Koste, Hassa Maika, Huko ja Ahti, Isot Elliot, Jampo, Lukas Oja, Seksmane ja Orvokki. Että ei ollut viides päivä. Se oli kuudes päivä, kun Robin on. Mm.
Kuudes päivän tuuli, uudisuusfaktori, Robin, Freeberi palinkas ja kuumaa. Ja sunnuntaina on Pem, Arpa, Kääriä, Kaselit, Bright Channel, Evelina, Karri Koira, Peimo Aino, Mirella. Ei ollut mitään viides päivä, Robin. Että. Ja vaan, se oli ihan hyvä, että en luottanut sinuun. Noista päivämääristä. Se on kyllä kuudes päivä, kun Robin esiintyi Ruissiin. Ekku, mä sanon Ruisrock päivämäärä. Kyllä sä aluksi sanoin, että on Robinin päivämäärä. Ja eikö Ruisrock kirjoiteta yhteen? Ai että! Siinä on 21 päivää muistakseni siihen Ivanin keikkoon. Jos mä tiedän missä on. Miksi se on Lokomossa? Koska se oli jo. Eikä se ole mikään Fuissalo. Se on Ruissalo. Ei Fuissalo. Et. Joskus on russi peruutunut. Olisikohan se, kun oli korona. Olisiko se ollut se syy, kun on ollut 2020 korona, niin ei voinut pitää. Älä mallilla, jos joku kirjoittaa väärin, niin siinä ei välitä teen. Vai russi? En mä tee sellaista festareita kuin russi. Joko Laitila festivaali olisi julkaissut? Odotan innolla, kun Laitila festivaali julkaisee artisteita. Vuoden 2024 Laitila festivaalien esiintyjät julkaistaan myöhemmin. Eli ei ole. Hitto! Laine, kun mä katsoisin tota eilen jotain, voisiko ollut Instagrami Lokomo-juttua, niin siellä olisi lauantaina Lauri Tähkä, niin 16.72. Mitä ei voi tietää, kun ei ole julkaistu mitään. Ja ei ole mitään 2020. Festivaalin sivujen
sivulla lukee, että Lainilla festivaali kesällä 2024. Se oli silloin, kun Karjutelta oli. Hmm. Ja silloin, kun se muuttuisi nimen Lainilla festivaali, niin sen jälkeen ei ole ollut enää. Ei ollut kahtena vuotena. Eikös Lightning-festivaalilla ole jokainen Lightning-artisti? Ei ole ollut kahtena vuotena, niin mä sanoin. Emil Stöö ei ole Lightning-lainen. Ja minä en tiedä, mistä Emil Stöö on. Hmm. Että muuta en tarvi kysyä, mistä Eemistö on, vain tiedä, että No Lordin pitäisi kaikki tietää, mistä se on. Tai Tomi Putan suu. Tomi Putan suu. Ei vitsi. No. Mä katsoin netistä, siellä näkyy mitä Eemistö näyttää. Vaikka hänellä pitää kommata pipo. Kyllä mäkin tiedän, miltä se näyttää. Eikä se kirjoiteta tolleen. Ja mikä on kommaatti, Pipo? Voi voi. Ja mä en tiedä Eemistö oikea nimekin. Se on Tommi Liikka, on oikein nimi. No hei hei. Mä oon vielä kohta. Jaa, sut laitetaan mykistykselle kokonaan. Ei jaksa tommoista emojiita. Noin. Miks sulla ei oo jonnoks suosittele, kos koa saa Ivan ja Miimi? Nyt en ihan ymmärtänyt sun juttua. Joo. Tänä vuonna se, missä suosittelee kanavia. No, sinne ei mahu enää.
juttuja. Ehkä siksi. Mulla on siitä soittolista, mutta en oo kuunnellu. Mut joo, tänä keväänä toukokuussa 10. päivä ja 31. päivä tulee 12 tunnin live ja sitten tänä vuonna olisiko heinäkuussa tai elokuussa tulee myös lisän niinku 12 tunnin, mutta niitä ei ole vielä lyöty lukkoon, että en tiedä tuleeko, mutta aina toukokuussa tulee kaksi niitä lähetyksiä. Kuka on Emelis? Onko hän joku latinalainen räppäri? No ei todellakaan ole. Se on mun tube-kaveri. Joka tekee myös sisältöjä live. Ja asuu Porissa. Että... Näin on. Että ei ole mitään räppäriä eikä latinalainen. Mutta joo. Se oli sitten moro. Heippa.